Noho, tässä on tahvo, ilta, pikku iltakävely. Kävely seuraavassa vuorossa iltaohjelmassa. Nyt alkaa lasten nukutus ja banaanin syönti. Vittu, banaanin syönti. And it's first step. First step. Evening walking. Talk around 10 banana eating. Wife eating banana. Wife eating banana. Nyt tullaan keijän koira vasta. Koira tullaan vasta. Itte kuvaavan. Moni aina säikähtää, että minä katson, kun nää on kamera, niin saattaa luulla, että minä kuvaan niitä katon. Niin. Eikö ne jättää YouTube? Niin, YouTube blogiin. No niin. No niin. Vapailin joo. Niin. Monihan luulee, kun minä tällä niin kameran kanssa kävelen, niin ne saattaa luulla, että minä niinku niitä kuvaan. Ne älyy, että minä kuvaan niinku ihtelipäin. Joku on kerran kysynytkin, mitä sä kuvaat? Mä sitä vittu omaa naamaa, saatana. Etkö sä nää vittu, se mä kuvaan omaa naamaa. Mutta semmoista se on. Semmoista se on tämä YouTube-homma. Mutta kyllä se alkaa nykyään, niin aika yllänen olla tuo, että kameran kanssa joku kävellyt, että siihen aikaan, kun minä aloitin näitä tekemään, niin silloin se herätti enemmän ihmetystä, että Tokmannin perinteiset reisut kameran kanssa, niin vittu, siellä toljotettiin saatana, kun rivissä katsottiin, mitä vittua se tekee. Siellä on Tokmannin, niin legendariset reisut Tokmannille. Monta kertaa ne koitti sitäkin kieltä, mutta kun en perinsä antanut, niin. Kyllähän se niin on, että jos ommo pärstee kuvvo, niin olitpa sitten kaupassa tai vittu missä tahansa, niin mikä on julkinen paikka, niin sen saa tehdä ihan kyselemättä. Kyllä ne on nykyään se älynyt, että en minä kaupassa nyt ole hirveästi kuvannutkaan, mutta kyllä se nykyään jo älyttää, että mikä siinä on niin kuin se homman nimi. Mutta ei mitään. Lähdetään tästä sisälle. Perkele. Joo, tuota vitun kättä. Volvo on siellä ja ruotsalainen laatuauto, Volvo. Jos olisin tiennyt, että aikaisemmin, että Volvo on. Menee tahvo. Mitä vittua? No menee. Siellä mitä ole. Jos olisin aikaisemmin tiennyt, että Volvo on niin hyvä auto kuin Volvo on, niin olisin aikoja sitten ostanut Volvo. On nimittäin vitun hyvä auto. Joku sanoi nyt, että tullaan vikaa, niin tullaan saatana. Totta kai siihen vikoja tulee ja arvo mitä mä teen sitten. Vittu, minä menisin korjaamalla. Se korjataan se vika. Ei niin yksinkertaisesti se on. Pidän korjaamalle ja korjataan. Mutta, ei mitään. Lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.